Tuo tulee siis kaikki nauhalle, joten varo mitä sanot, sitä voidaan käyttää myös sinua vastaan. Hui. No mut tossa otetaan huomioon täsmälleen se ykköstivarin voittoprosentti, kun etkä sen noin 5-5-0 rekordilla päässyt ykköstivariin. Hmm. Niin, että tää nyt toimii tällä kertaa ihan täydellisesti tää laskukaava. Mä nyt kaivan sun profiilin täältä. Haluatko ite tota esitellä itses alkuun? En mä osaa semmosia. Arvaa no, osa. Arvaa kuin mones osa tää. 19. Perkele, miten sä osaat? Tässä täysin oikein. Elikkäs, joo. Tää on sitten Bounty osa 19 Bounty kautta Vager-sarjassa. Tai no ei se Bounty-järjestyksessä nyt on niin kova lukema. Mutta tässä tulee vastaan sadapoika. Ja siellä toisessa päässä nyt herra nyt on hyvä esittelee itsensä nyt tähän. Hei. Okei. Millä perusteella sä oot tähän peliin päässyt? Kerropa. Mä pelaan pyyntimiehissä. Aivan. Joo, ja tässä kun mennään tänne rekordiin, niin tuolla näkyy tosta mun coinsimäärästä, että mä en oo niin rikas, että mä menisin tätä äijää vastaan vageroimaan ihan tosta noin vaan. Koska jätkä pääsee ensinnäkin 5-5-0 rekordilla, kuten tossa jo tuli ilmi, niin ykkösdivari. Ja siitä arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 80. Ja se meinaa sitä, että jos se on reilusti parempi kuin mulla, mitä mulla on, 7-3 tällä hetkellä, niin joo, tuho tulee. Et oo siellä hiljaa, sä heität jerryy vielä enemmän kuin minä. Täällä ollaan pyyntimiesten rekordissa ja tulee nyt semmonen poikkeussääntö valitettavasti, tai no ei valitettavasti. Sehän on vaan oikeus näille. Kovat jätkäthän täällä pelailee. Niin näillä on oikeus, no sanotaanko nytten, että jolla näitä pelejä on, sanotaan nytten ainakin jossain määrin täällä 41 kappaletta. Jotenka kyllä tästä nyt lähtee semmonen juttu, että kyllä tässä nyt pyyntimiehille annetaan arvoisensa tunnustus. Ennen kuin mä katson tän tiimin, niin kerropa paljon tää maksaa. 30 tonnia. 30 tonnia? The fuck? Aa joo, tässä oli joku juoni. Kuin monta samaa pelaajaa täältä on mulla? Puolet. Mut täältä kato huomataan, niin sadapoika ei välitä kunnoista, eikä kurinalaisuuksista. Kyllä aikalailla laitettu kunnon mukaan. Auger. Blomqvist. Samuelsenilla on vielä hyvät aloitukset ja kuntotasot ja muut. Joo, sulla ei oo muuten satasen kemiä. Sulla on Adam ja Kauen täällä. Ei se nyt mitään merkitse. Aloitteet 85, 83, 80, 80. Vitsi jos tää Auger tekee mulle maali. Sitten on kyllä brutaali. Ne ei osaa sijoittua hyvin one-timer-paikkaan. Onks sä pelannut tää tiimillä? 2 peliä voittanut mulle, eiku 3 peliä. Sä oot pelannut jotain sun EASL-kamui vastaan. Joo. King of Apes, Terve ja Neva Höy. Piper. Paljon sä jyräsit ne? King of Apes 5-0 Rageguittiin. Sit 7-1 Rageguittiin. Ja sit 4-1 voitto. Mitä sä pelaat semmoista hermoheikkien kanssa EASL? Tän on toisella katkes. Niin, katkes. Aiko sä oikeesti peluttaa tota missiaa enää? Joo. No mulla se on tää masoni, mutta sä oot varmaan treenannu masonille just äsken käynyt treeneissä pelannut vartin siellä jotain masonia vastaan. Ei riitä vartti. Heitäs nyt sieltä kunnon tulosvetoa tähän. Sanoisin, että 4-3 jommalle kummalle. Jommalle kummalle. Nyt kyllä pakko päättää kumpi. Mä sanon, että sulle. Oikein latoon on, niin sieltä aletaan heti latoa paineita niskaa oikein. Ja tutun arpaunen mukaan. Kato, yllättäen sada pääs kotiin, en kyllä ihmettele yhtään. Mistä tää Anaheimi tulee? Se oli, mä valitsin sen joskus varmaan NHL 06 vahingossa GM:ää, sit se jäi siitä kai. Vahingossa GM:ää, painoit yhtä tota, niin rykytit vaan X:ää, menit eteenpäin valinnossa, kun Anaheim oli siellä ekana. Tosi luovaa. No, nyt tässä on 2 minuuttia pelattu, niin miten se on alkanut nyt näin omasta mielestä? Ihan perus. Awkward aloitushiljaisuus. Oi, Stalin reaktiotaidot sen käsillä on huomattavat. Kalalla. Klassista toimintaa. Mites nyt tolleen? Heti pitää mennä boksiin. Pitää mennä boksiin, kato, kun se on semmonen niinku semmonen rituaali siinä pelialussa. Et pitää saada se pois alta, niin sitten voi tota jatkaa peliä paineettomana. Se on kuin armeija. Eikö se ollut hyvä vertaus? Oho. Lörtsy lämäri viivalta. Tässä on vielä koko peli eka veto. Niin.
alkaa nää cheesit taas, sun mikki alkoi kaikuu tossa, mutta vitsi tälle Masonille oikeesti pistetään noit lämäreet ihan hullun sisään. Oikeesti, en huijaa. Muista vetää lämäreet. Se oli yli punaviiva, jes. Purkula. Heitetään pitkään päätyy koko peli tässä loppupeli. Sumputetaan keskialueelle ja vetetään 0-5 trappia, kun 1-0 johossa täällä. Ai niin, sehän meni vaan EASL:ssä. Mä unohdin sen. Hutis pitäisi olla samat ruuvit kuin EASL. Tämähän on ihan syrjintää. No, se on vaan hyvä. Sullahan on oikeus omiin mielipiteisiin. Ihmisoikeudet. Hyvä syöttö. Sä koitit kyllä nyt semmoista ihan kunnon klassista PM-ää tossa. No miksen mä nyt millään saa sitä jäähyä täällä? Mä koetan R1:llä oikein sun jalkoihin tähdätä sillä, mutta kun ei vaan. Nyt heitäs jotain vastajerryjä, mitkä on vielä huonompia. Niin huonoja, että ne on hyviä. No toi sun selostusnimi nyt itsessään on kyllä semmonen jerry, että huuhuu. Puktsopi siis. Ei. Siellä sinne maali katso. Että nyt puktsopi saa tuolta. Sido se. Hyvä. Just noin. Kato, ihan ehta. Mun oppipoika. Totteli siitä ohjeita. No. Noniin. Mahtavaa. Viimein. Joo, niin sinne maalin taakse vaan. Vanhan aikasi, niinku viime vuonna. NHL 15 tai NHL 14 tai samalla. Sama myös NHL 13 tai. Vai oliko sun mielestä? Oi, kato. Masonilta hyvä hanska. Semmonen... No mä en meinannut sanoa tossa. Se on vanha. Oi, kato bottikarvat kiekko. Yes. Tämähän oli semmonen maali, että... Onneksi sillä ei ollut mailaa. Niin, onneksi sulla ei ollut mailaa. Muuten tosta ei kyllä varmaan olisi tullut maaliin. Ei ollut Jerry, huomioikaan. Mä hyväksikäytin armotta sen sun mailattomuuden. En jäänyt maalittomaksi, koska mailattomuus. Hauskaa tämä suomen kieli, eikö? Mielipide siitä, että kuinka hyvin mä oon häirinyt sua tässä pelissä tähän mennessä. Mä en tykkää siitä, kun sä aina häiritset pommikeissä. Nonni, niinpä. Taas sieltä vedetään se mikki-argumentti. No ehkä vähän kärjistän tässä, mutta kuitenkin. Tämä on vasta ensimmäinen erä. Noni, MP-pelistä ekan erän jälkeen. Sulla on tullut hyökkäysalueella aikaa, mutta 2-0. Ei oikein tuu paikkoja. Ei niin. 0-5 trappi ja sitten kykin siinä keskellä. Suoraan sieltä vaihdosta. Missiaan pitää pakko koittaa noita. Sulla on joku leftin maalivahti. Se aika noboa pelata leftin maalivahti. Siinä ei ole mitään erityistä. JL. Eiku. JL. Tuntti lämär. Myersi. Näyttää jotain Myersi. Se ei ole tehnyt mitään ihmeellistä. Ei sillä olisi plus-miinuksessa mitään. Kato sun missiaa, niin boostit varmaan toimii taas. Teoriat, hyvän kautta. Ei mee, Mason ottaa. Kyllä se jaksa vaan yrittää. Sun Adami olisi varmaan kannattanut ottaa kiekko haltuun tossa. Miks et sä sanonut sille? Miks et sä käskenyt sitä? Joo. Nyt oli kyllä brutaal tossa. Oi. En päässyt sieltä. Toi oli kyllä P-purku taas. Mä annan sulle haasteen, koita selostaa silloin, kun sulla on kiekko halussa, että mitä sä teet sille. PM melkein. Liian taktista häirintää tämmönen. Ei, se on, jos sä itse puhut siinä. Silloin sä häiritset vaan ittees siinä. Onneksi sun Adam. Juman kautta. Hei, nyt tulee teoria. Semmoista, jolla on hyvät kurinaisuudet, niin pystyy aiheuttaa vastapuolelle paremmin jäähyä. Pitää alkaa pikkuhiljaa tekee sitä maalia, jos haluaa voittaa tän vielä. Joo, nyt se on siellä tyyneraalissa. No niin, tässä on annettu siimaa nyt sitten tässä 35 minuuttia, että mitäs jos tuota noin, niin alettaisiin tekee näitä maaleja tässä näin. No, teoria ei nyt kohdannut käytäntöä tässä. Ei edes 3 degree cuttia tossa. Selostaa! Oho, ja vielä räpsälle. Tuleeko momentumilla tasoitukseen? Nyt tulee vikan sekunnin cheese. Oho. Mä ennustin sen. Aukeri. No hei, se oli varmaan tullut suoraan vaihosta. Se oli ollut kentällä varmaan kuin 5 minuuttia tässä. Sillä ei ollut ketään koukkia. On se kova. No varmaan, kun sillä on jotain boosteja. No ei varmaan, on se kova. Nyt on se normi 7-9 kokonaisuus. Et varmaan olisi sanonut samaa, jos olisi sit sillä tullut sieltä. Olisi varmaan mennyt 5 metriä ohi maalista. Hyvin mahdollista.
Mistä musiikista sä tykkäät vähiten? Voisin kaivaa komplinaatio video täältä. Sitten tunkee sitä tuohon mikkiin ihan täysillä koko peli. Ja sitten laittaa itse, että kuuntele sitä ollenkaan. Niin. No niin, sit tulee taas awkward aloitushiljaisuus. Come on! Oi pitkää kun kalastit tosta. Yeah. Ja bottaisiko ottaa vielä jäähän tuolla? Niinpä, huonot kurinalaisuudet, kyllä. Kukas lähti boksiin? Oli varmaan aukeri. Sun heissi osoitteli persettää siinä kyllä hienosti. Tästä ylivoimasta pitäisi ainakin päästää yksi alivoimamaali nyt. Ja toi Hansali taas tekee. Onks tää nyt kolme näin? Hansali. Yhden snipe. Ei voi kahta nollaa taas kusee. Mä sanoin, että teillä pelissä kestää kolme erää. No mut Masonille ei näköjään kestänyt. Masonille kesti 35 minuuttia. Yeah. Kling. Nyt se sen tää teki. Mä oon tottunut puhua samaa kun mä pelaan. Siinä se varmaan oli. Oho, mikä PM. No varmaan kusee sille snipeni. Tää tiimi on kyllä paras tiimi, mitä mä oon käyttänyt, mutta ei se oo mikään ihme. Joo, vois tästä senkin vetää sitten takaspäin. Muistakaa, kaikki mahdolliset tekosyyt jälleen on käytettävissä. Ja se oli, että oli liian samantasoiset tiimit. Ei. Tosi fyysistä peliä taas. Mä silloin ennen peliä ihmettelin sitä, että miksi tyypit rakekuittas, niin en ihmettele enää. Ne ei edes tykkää, kun mä suojaan niin paljon. Ethän sä suojaa paljon yhtään. 5 minuutin erillä tää peli tuntuu, että tää kesti monta tuntia. No, ois nyt tehnyt edes yhden, jos 4-3 päättynyt. Ai niin, se sun tulosveto. Voit ottaa maalivahdin pois, niin saat sen 5. Saat sen muutenkin. Oho. Ois mennyt. Onneksi aika riittänyt. No on niin, taas olis kellotkin sun puolella. Joo, ei niinku 13-5 hyökkäys ole aika niinku ei. Joo. Ei niinku mitään validia vaikutusta lopputulokseen. Syöttöprosentti 60, harvoin noin huonoa. Mulla on harvoin noin hyvä. Ois ollut edes augeri ykköstähti. Hei, mä katsoin ekaksi, että onks nää mun pelaajia täällä tähdistössä. Nämähän samoja jätkiä kuin mulla. Oho, joo, mä lähden viiltelee itteeni, niin mä heitän sut tulos tästä ryhmästä. Voinko mä tehdä 20 tonnin lahjoituksen samalla? Periaatteen vuoksi et tässä yhteydessä voi. No hy, he. Huomatkaa sitten taas sarkasmin määrä. No mulla on 2,68 miljoonaa kointsia. No se on hienoa. Varmaan jos oltais ryhmässä, niin tulis vähän onnittelua. Jep. Nyt saat kone. Hei hei. Mä en kyllä puhu sulle enää. Tää jätti kyllä syvät haavat. Hei hei. Juman kautta se feilas mut ensin, tää oli kyllä nyt. Että, miten sinä taas kävi näin? Mä en vaan jaksanu. Miten tää onkin tää pelaaminen näin uuvuttavaa? No, se varmaan riippuu ihan vastustajasta, että kuinka uuvuttavalta se tuntuu. Siis tämä. Kello. Ne oli jo nousemas, kato, ne nousi ne kaikki vaan katsojat jo pystyy siitä. Aika noboa laittaa ilma. Tuolta ostanut hintaa. 19,920, koska se ryöstää multa tosta 80 coinsia. Näkemiin täältä erää.